lisää virtaa baijerilaisesta joulupukin ruohonleikkuriin. Nyt ollaan Olahavassa ja ollaan vetty sinkkiä aika tiukalla, että Honkajoella kusaastiin ja yli Vieskassa syöttiin ja tankattiin pyöräjä. Nyt ollaan tässä niin Olahavan sillalla ja tästä alkaa niin Lapin sota. Niin 29.9.44 niin luutnantti Georg F. Mandelini. Sitten sotamiehet Aarne Takkuna ja sotamies Ludwig Peltovuoma kuolivat tässä näin. Suomalaisten tarkoitus oli ottaa tuo silta kaapata niin, että sitä ei räjäytetä, mutta suomalaiset sitten meni tuolta jostakin, en osaa sanoa paikkaa, mutta tuolta niin kysyvät paikallisilta, tekivät kahlamoja, menivät kahlamon kautta kohti Kemiä. 29.9. että ensimmäinen 10. tähän Kemis Torniossa alkoi sitten oikein viimeisen päälle rytinät ja taikayöt. Joo, onhan tuota vettä lumisulla. Tuo iso lamppu nyt on niin pikkusten 4 nousu ja 11, että on täällä ainakin valoosa ajeleskellä, mutta näytti tuossa olevan paikkapaikoin, että tuskin soraa teille pääsee vielä, että siellä on paikkapaikoin luntakin varten. No niin, jatketaan. No niin, Pajerilla sen kevät muuttuu sitten päätöksessä, että tuliaisia nytten tuli, mutta nämä menneet nytten illalla saunassa, kun saunottaa ja katsotaan. Servistä näyttää taas. Ei se vielä näytä, mutta kohta näyttää. 500 kilometriä serviksi. Joo. Ottiko tuo 10? Heinä sorsia minun riistapellolle tuli. Niin, 10 päivää tuottia. Olisiko 7 päivää?